Huomenta vaan kaikki munkin puolesta. Varmaan kaikki tässä huoneessa ja myös sitten ihmiset siellä etäyhteyden päässä ollaan suunnilleen samaa mieltä siitä, että avoin tie on hyvä ja tavoiteltava asia. Mutta mitä se sitten niin kuin ihan käytännössä, konkreettisessa tutkijan työssä ja ylipäätänsä niin kuin ihmisten työssä tarkoittaa, niin siihen voi olla monia eri näkökulmia. Mun tarkoituksena tässä puheenvuorossa on tuoda niin kuin yhden yksittäisen tutkijan näkökulma siihen, mitä avoin tieteen tekeminen voi tarkoittaa. Mä olen itse taustaltani kulttuurihistorioitsija. Mä teen tällä hetkellä väitöskirjaa puolalaisten valmisvaatteiden markkinoinnista Neuvostoliitossa. Turun yliopistoon ja sitten samalla mä oon Aleksanteri-instituutissa Venäjän ja Itä-Euroopan tohtorikoulun jäsen. Ja mä oon mun työssä harrastanut tämmöistä avoimuutta, ehkä, tai pyrkinyt harrastamaan avoimuutta monella eri tavalla. Mä oon käyttänyt avoimia digitoituja lähteitä, mä oon myös digitoinut mun omia lähteitä. Mä oon avannut jotain mun omia opetusaineistoja tai opetusmateriaalia blogissa. Mä oon myöskin avannut jotain mun aineistoja Twitterin kautta, eli mä oon ladannut sinne kuvia neuvostoliittolaisista naisten lehdistä. Ja mitäs muuta? Tällä hetkellä mä oon kirjoittanut, no mä oon sellaisessa tilanteessa, että mä oon kirjoittanut omasta mielestäni hyvän artikkelin, mutta mietin, että tarjoanko sitä ensisijaisesti Open Access-lehteen vai suljettuun, mutta jollain tavalla niin kuin arvostetumpaan lehteen. Ja myöskin mä oon niin kuin mun väitöskirjatyön loppuvaiheessa, ja tässä vaiheessa mä alan myös miettiä, että millä tavalla mä avaan mahdollisesti mun lähteitä, niitä lähteitä, joita mä oon käyttänyt, ja miten mä teen sen käytännössä. Eli siis mä oon niin kuin olen tehnyt asioita, jotka niin kuin jollain tavalla liittyy tämmöiseen avoimen tieteen tekemiseen. Mutta siitä huolimatta mulla on vähän semmoinen olo, että mä en ihan tarkkaan kuitenkaan tiedä, että onko mä tehnyt ihan kaikkea, onko mä ottanut ihan kaikkea huomioon, onko mä tehnyt asioita oikein. Ja mulla on, on paljon kysymyksiä liittyen avoimen tieteeseen, joita ja mä luulen, että niitä on varmaan sellaisia, mitkä on myös monille muille tutkijoille tuttuja. Ja mä oon tosi iloinen, että sain tulla tänne tilaisuuteen ja että tällaisia tilaisuuksia järjestetään, koska tuntuu, että tämä on olennainen asia. Mä oon nämä kaikki kysymykset, joita mulla on päässä, niin mä oon tiivistänyt ne 4 pääkysymykseen. Mä nyt avaan vähän näitä kysymyksiä, koska nämä vähän saattaa olla kryptisiä. Tämä ensimmäinen kysymys, avoiden aineistojen avoimuus. Niin mä tarkoitan sillä pääasiassa sitä, että monesti aineistot, jotka on avoimina, avattuina jossain arkistossa esimerkiksi, niin ne ei välttämättä ole kuitenkaan sitten kauhean helposti löydettävissä. Tai sitten myöskin, koska internet on tämmöinen dynaaminen ympäristö, niin ne muuttuu koko ajan, niiden paikat ja sitä, niin kuin, sitä kokonaisuutta on vaikea pitää niin kuin hallussa itsellä, että mistä löytyy mitäkin ja missä on saatavilla mitäkin avoimia aineistoja. Mutta ennen kaikkea tässä on niin kuin ehkä myös kysymys siitä, että millä tavalla, miten laadukkaasti nämä aineistot on digitoitu, että onko ne sitten oikeasti käyttökelpoisia. Tässä mä viittaan ennen kaikkea venäläisiin puolalaisiin aineistoihin, joissa joskus on ongelmana se, että siellä on saatavilla jotain tiettyjä aineistoja, mutta se tausta ja kokonaiskuva ei välity siitä lähteestä tai lähteen metadata-tiedoista tai muusta. Tai sitten voi olla, että nämä aineistot on esimerkiksi nettisivuille ladattu sillä tavalla, että niitä ei ole helppo kuvata robotille, jolla niitä aikoo imuroida omalle koneelle loogisesti, millä tavalla ne aineistot on sinne ladattu.
tämmöisiä niin kuin ihan käytännön teknisiä kysymyksiä. Tai aineistot voi olla yhtäkkiä niin kuin eri muodoissa ja se aiheuttaa tämmöistä teknistä päänvaivaa. Mun toinen kysymys on sitten, että mitä on haitallinen avoimuus? Tässä mä en puhu nyt sellaisista aineistoista, joissa käsitellään henkilötietoja tai muita tämmöisiä arkaluontoisia aineistoja, vaan ihan tämmöisistä niin kuin avoimista aineistoista. Ja ennen kaikkea on tässä kysymyksenä just niin kuin tämmöinen yksittäisen tutkijan näkökulmasta. Eli jos mä avaan mun aineistoja, niin voiko sitä olla jotain haittaa minulle itselle? Jotain oikeusseuraamuksia, jos mä teen sen jotenkin väärin? Tai saanko mä enää viisumia Venäjälle, jos mä rupean avaamaan mun Venäjän aineistoja? Tai saanko mä propuskat enää arkistoihin? Ja myöskin sitten, jos mä suomalaisena tutkijana mä oon esimerkiksi tehnyt sellaista, että mä oon niin kuin puolalaisia lehtiaineistoja, jotka on niin kuin valokuvamuodossa Puolan kansallisarkiston sivuilla. Mä oon tehnyt niistä OCR:n, eli siis muuttanut ne tietokoneen luettavan tekstimuotoon. Ja jos mä haluan jakaa ne tämmöisellä Saksassa sijaitsevalla palvelimella mun yhdysvaltalaiselle kollegalle, niin minkä maan lainsäädäntöä on? Mitä kaikkea mun täytyy ottaa huomioon tässä avaamisessa. Ja sitten myös tässä avaamisessa on nämä tämmöisiä teknisiä kysymyksiä, jotka voi olla humanistille erittäin haasteellisia. Ihan siis tämmöisiä säilyvyyskysymyksiä, mutta myös se, että kun ne aineistot, joita mä itse käytän, niin todennäköisesti ne on niin kuin käyttökelpoisia tutkijoille pääasiassa ulkomailla. Et Suomessa monikaan ei tee samantyyppistä tutkimusta, mitä mä itse teen, niin onko tietoarkisto se paikka, mistä ne on niin kuin löydettävissä parhaiten mun ulkomaalaisille kollegoille, vai onko jotain muita paikkoja, joissa ne olisi niin kuin paremmin löydettävissä. Joo, sitten tuo kolmas kysymys, eli millaista on avoin tutkimus käytännössä? Avoimista julkaisemisesta on olemassa jo tiettyjä niin kuin selkeitä kriteerejä. On olemassa vihreitä julkaisemista ja kultaista ja muita tämmöisiä niin kuin sovittuja pelisääntöjä. Mutta mä en ole vielä löytänyt ihan semmoista niin kuin selkeitä kuvausta siitä tai kriteerejä, että miten avoimuus näkyy ihan tieteen tekemisen jokapäiväisissä käytänteissä. Millä tavalla, jos mä vaikka kirjoitan jotain tämmöisiä raakilemaisia ajatuksia liittyen mun omaan tutkimukseen, esimerkiksi mun blogiin, niin onko, jos mä en taustoita näitä ajatuksia tarpeeksi selkeästi vielä siinä vaiheessa, niin onko sillä jotain tämmöisiä negatiivisia vaikutuksia yleisellä tasolla, tai että onko mahdollista, että mä puolen vuoden päästä sitten tuun katumaan sitä, että minkälaista roskaa on tullut julkaistua. Joo. Ja sitten tähän avoimen tutkimuksen käytänteihin liittyy mun mielestä olennaisena osana myös se, että ihan aina me humanistit ei osata ihan tämmöistä niin kuin yhteistyötä edes niin kuin tämmöistä niin kuin tieteiden sisällä, että usein humanistiset yhteistyöprojektit on käytännössä sellaisia, että jokainen kirjoittaa sen oman artikkelinsa siihen yhteisjulkaisuun, että jos me ei vielä osata oikein niin kuin tehdä yhteistyötä keskenään, niin yhteistyö sitten muun ympäristön kanssa voi olla vielä haasteellisempaa. Ja just sen takia mun mielestä olisi tärkeää ja kiinnostavaa niin kuin ihan lähteä myös keskustelemaan tämmöisistä jokapäiväisistä tieteen tekemisen keinoista ja metodeista. Ja niin kuin, tietysti jokaisella on niin kuin omat tekemisen tapansa, mutta että niistä keskusteleminen voisi niin kuin avata lisää. Mä luulen, että mulla aika tässä loppuu, mutta mä yritän. Ei vielä loppu, mä olen paljon niin kuin sanaa, että sinulla on aika. Okei. Saat muuta 5 minuuttia. Okei, kiitos.
No siis kolmas kysymys, mikä mulla on, on tämä avoimet tiedon levittämisen kanavat. Tämä on ehkä tämmöinen avoimin tai spekulatiivisin näistä mun kysymyksistä. Usein ajatellaan, että tiede on avointa, jos sitä julkaistaan Open Access-lehdissä tai jos se on jollain tavalla näkyvissä sosiaalisessa mediassa tai jos tutkija aktiivisesti esimerkiksi tekee Wikipedia-editointeja tai muuta tällaista. Sitten jos ajatellaan niin kuin laajemmassa mittakaavassa jotenkin tämmöistä niin kuin digitaalista ympäristöä nykyään, niin jotenkin musta itsestäänkin näyttää siltä, että tämmöistä niin kuin siellä löytyy paljon erilaista sälätietoa ja sälätiedon ja erilaisten monenlaisten mielipiteiden ja debatteiden ja tällaisten niin kuin määrä kasvaa koko ajan. Mutta samalla sitten se, että mistä löytyy ja missä on tämmöistä niin kuin pureskeltua, laaja-alaista, pohdittua tietoa, niin sitä ainakin niin kuin mun näkemyksen mukaan sitä tarvittaisiin lisää. Ja jollain tavalla niin kuin olisi tärkeä, tai niin kuin, kun mä pohdin näitä, niin mä niin kuin rupesin miettimään, että onko olemassa jotain välineitä tai toimintatapoja, jolla pystyisi niin kuin kaventamaan tämmöistä niin kuin tiedon tuottamisen ja sitten niin kuin tiedon tarpeen välistä kuilua. Mulla ei ole mitään valmiita vastauksia, mutta jos teillä on hyviä ideoita, niin olen kiinnostunut keskustelemaan siitä. Tässä oli nämä mun kysymykset. Ihan lopuksi mä voisin oikeastaan varmaan todeta, että musta näyttää siltä, että tämä avoin tiede on selkeästi tämmöinen niin kuin eurooppalainen keskustelu. Mä olin viime vuoden Yhdysvalloissa ja siellä näyttää siltä, että vaikka siellä niin kuin tehdään paljon tämmöistä digitaalista humanistista tutkimusta, niin siellä ei juurikaan keskustella avoimuudesta tai että sitä ei nähdä niin kuin yksiselitteisen positiivisena asiana, mutta mä itse näen tämän tärkeänä asiana ja myöskin niin kuin musta näyttää siltä, että jotenkin niin kuin avoimesti keskustelemalla niin kuin, no, avoimesti keskustelemalla avoimen tieteen niin kuin kysymyksistä ja myöskin niistä ongelmakentistä, niin sillä tavalla niin kuin se voisi olla niin kuin tämmöisen eurooppalaisen tieteen valttikortti. Aikaa muutamalle kysymykselle. Joo, tuo olisi mielenkiintoinen, että Suomen Akatemian on suosittanut tuota tietoarkistoa. Ja sitten tosiaan, jos se oma tutkimuskenttä on kansainvälinen, niin tuo on aika kiinnostava pointti tosiaan. Ja yksi, mitä mä itse pohdin paljon, niin mä Maria Rebinder Aalto-yliopistosta. On niin kuin tämä avoimuus ja sitten suomen kielen asema. Et kuinka paljon niin kuin avoimuutta ja open sciencea me oikeastaan tehdään, jos me niin kuin hirveän vahvasti sitoudutaan siihen, että meidän palvelut ja tietoarkiston toiminta tai joku tällainen palvelu on niin kuin suomeksi. Että tavallaan sit se suomenkielinen avoimuus on kuitenkin sitten tähän meidän heimokieleen rajattu ja tämmöistä niin kuin 5 miljoonan ihmisen piirissä tapahtumaa avoimuutta. Joo, eli mä toistan tämän kysymyksen. Eli siis kysymys oli niin kuin suomen kielen ja sitten myöskin niin kuin avoimen tieteen välisestä yhteydestä. Joo. Joo, toi on mun mielestä tosi hyvä kysymys ja se on niin kuin ehkä sellainen, mitä jokainen tutkija itse joutuu miettimään. Mä itse olen kokenut sillä tavalla, koska ne niin kuin tämmöiset varsinaiset julkaisut tai varsinainen väitöskirjatyö, jonka mä teen, niin ne mä teen englanniksi ja ne on niin kuin sitten ehkä enemmän tiedeyleisöllä, eikä siinä sitten niin kuin, jollain tavalla se avoimuus
tai niin kuin open access ei ole niin olennaisessa osassa, mutta mä koen että koska mä oon niin kuin verorahoilla työskentelen, niin mä oon kokenut sen, että on niin kuin tärkeää, että mä niin kuin avaan sitä mun tutkimusta myös niin kuin suomen kielellä ja ennen kaikkea niin kuin just sosiaalisessa mediassa tai niin kuin avoimesti, että mutta en osaa, toi on tosi hyvä kysymys. Ei se varmaan oikeaa vastausta, mutta se on tavallaan joo, kiinnostavaa.